Meillä on onneksi ilmoitettu näille taloille, että tarvitsee tänä tämän paukku. Okei. Aika tyyn tähän nyt. Oh. Naantalista tuli vettä. Vaan mentävä ton. Onks siellä paljon vettä? Tää siellä vähän. Thank you.
Hieno tilanne se iso. Joo, oli. Se oli niinku sellainen. Löytyykö se yksi tuolta mikä tippu tuohon ojaan? No, eikö se ole ojan tolla puolella? Siinä on molemmat kaksi. Tuos ja tuos on yksi. Okei. Okay. Tätä varia. Sieltä tarvitaan. Tota, ei ole tehtinyt ennen kuin tänään tammuksi. Tehti rynnä. Kyllä tässä lentokin oli aika mukava. Paukkusit paljon. Oh, kyllä niitä ammutaan. Kyllä se paukkuna hain vähän näitä. Mä olisin saattanut ottaa kuville. Jos mä ostan niitä 80 metrin paroksia, niin voinko me ampua tuohon? Joo, tämmönen aamu. Oli hanhe, kävi tässä nelisen päivää syömässä ja sitten tota noin, tultiin aamulla joskus 5:30 aikoihin, niin osa linnuista oli jo paikan päällä. Ja tota noin, niin, pieni määrä, ei muuta kuin kuva peltoon ja jaakaa ja saman tien lähti toi lento päällensä. Mitäköhän lintuja yhteensä olisi näkynyt? Useita satoja ja hyvä lätkä saatiin. Lopetettiin tossa, kun hyvältä rupesi tuntumaan, että ei liikaa yhdellä kertaa. Tuossa nyt yksi lintu on tippunut tuohon taakse, niin meillä on tuo noutava käytössä, joka just lähti ylittämään tuota ojaa. Toivottavasti saa riittävästi vainua, että saadaan lintu hyvin talteen, ettei tarvii koiraa hakea. Juu! Se on tärkeä, ettei pysä. Arvoin, ettei mene kaislan piikki. Mä aletaan jalasta läpi. Ujaa. Tuolla ei mistään saa ekaa potkua täältä päin. Sinne vaan, kuule kylmä.
Sinne vasemmalle, jossa siellä se on. Ei oo kyllä niin. Täytyy olla tonne päivä. Joo, se voisi olla, että se on kauempaa siellä pelloa. Kato vähän sinne viljapellolle. Näin silleen, että sä edes, niin ei se viljapelto onkaan. Juu. Sileäsäärinen noutava satakuntalainen. Juu, mä oon käyttövalio. Käyttövalio. Muotovalio vaaditaan miinus kymmenenkin. Voi olla, että ihan hyvin. Olisiko tuossa? Tuolla se on. Ei ku. Vähän sen näköinen paikka, että saattaa olla tuohon mökkään. Joo, löytyy. No niin. Millä tähän takaa? Se oli vähän matkaa kävellyt täällä vi. Joo. Kaulas on vertain. Heti kun pääsi tuulen alle, niin rupes homma rokkaan. Se yksi ainakin oli semmoinen, että se tuli, tuli ja tuli ja tuli ja sit se putosi. Noin satakunnasta tulee parhaat nouseet. Tule taas. Kato. Kato, nyt ne lähti. Tota on meinaa lintu, saatana. No, se on muuta vastaan.